No niin. Taas pitkästä aikaa Enderaalia. Greetings. Joo. Ehkä mä hoidan ton tehtävän tästä alta pois. Ja sitten jatkan pääjuonta. Se voisi olla ihan hyvä tähän. Taas hetken aikaa hukassa, että miten tätä pääsee ulos. Hear my words, O path abiding people of this holy city. A miracle has happened, a miracle that must have been due to sheer glory brought forth by Malphus himself. Tää Skyrimässöä toimii huomattavasti jouhevammin tän modin kanssa. Ehkä se oli 32 bittiselle vähän ekstriimiä toi noin toi rehun määrä muun muassa. Madame? Yes? Katso taas. Kuski ei ole kännissä. Joo, tuollahan me ollaan käytykin ottamassa päin. Mitään syytä, miksei sinne uudestaan mentäis niinku. Okei, tässä on pohjoisportti, eli tosta pääsee kans kaupunkiin. Hyvä tietää. I just don't see the fucking point. Mitäs täällä? What? Who are you? You shouldn't be here. This is my property. Boric's farm? Just go south from here. It's not far. I have to go. Epäilyttävää. Oh, blessed.
taistelumusiikki alkoi heti. Miksi täällä on? No, toi ratkaisee jonkin verran. Onks nää on aika tyhmiä? Oho. Kyllä mäkin olisin lievästi ehkä ihmeissäni. Jaha, näillä onkin parempia nuolia. Eihän tämmönen nyt mitenkään käy. Täytyy ihan oikeesti niinku ihmetellä, että mitä täällä on menossa. Ei muuta kuin stick vaan kiipeilemään. Mä oon pauksen villimaakin taas niinku tekemässä omia. Mikä kumma halu niillä on jatkuvasti niinku tehdä kaikenlaisia epäkuolleita ja muuta mukavaa. Ainakaan terävä villimaakin ilmeisesti. Tää ei ollut yhtään hyvä juttu. Mä taas painoin tuota hidastusnappia. Tätä on kiva katsoa, kun mä sählän. Uudestaan.
Miksei susi tee yhtään mitään? Siinä vaan ootin. Noni, tee jotain. Okei. Okay. Ilmeisesti tää joudutaan tekemään taas ihan vaikeesti. Mitä toi tekee toi susi? Jäädy. Okei, nyt ollaan ilman. Joo. Ei mennyt millään tavalla kauniisti, mutta meni kuitenkin. Tällä olikin ihan hyviä kamoja sitten. Miten ihmettä täällä on tehty? Niin, no tää olisi ollut tosi kätevä. Aha. Tarvin vähän lockpicking. Set of the North. No se aika iso massiivinen kyllä. Villimaakit on kyllä ikäviä. Jos ne on tosissaan tällaisia näin, niin... Nää on aika käteviä, mutta mä en tiedä mitä mun kannattaisi hommat. Summon apparition. Ilmiintyminen tai jotain sinne päin. Vaan ihan ok kirves. Ei mitään sen kummallisempaa. On hyvin lyhyitä nää luolastot kyllä tässä. Pienet aatas on. Kyllä kiitos.
Ehkä näitäkin vois. Käydä läpi, joo. Kannattaakin näköjään käydä läpi. Olikohan se sen oppipuika, vai oliko se joku pelle, niin kuin mikä? Tämä. Okei, näitä löytyis vähän kaikkee. Lockpicki. Have a good day. Mikäs mulla nyt oli täällä tehtävänä? Miks mä en tutkinut sitä? Onks tää vaan sitä niin, että ei... Questi ei pelitä? Tietysti tää ei vaan... Okei, se questimarkkeri on tuolla. Ehkä mä vaan unohdin jotain poimia mukaan. Aa, täällä... Täällä on jotain lisää. Okei, eli se ei ole yhdestä villi velhosta niin kuin sen reisiluu elää vielä. Rune arrow, rune bow. Nyt tätä alkaa tätä riimukamaa tulla vastaan ja mä en oikeesti tiedä kuinka. Okei. Alright, nää on parempia. Tää on selkeästi parempi. Hyvä homma.
sinänsä. Se tuli kohti. Toi tuliloitsu saisi olla vähän jämäkämpi. Muistaakseni toi oli nyt semmoinen, että se lisää manan eritystä. Iso miekka. Ah, niitä on lisää. Okei, sillä on iso miekka. Läpi mitään. Ja se kuoli siihen. Ouch. Mihin se osui? En tiedä. Parit loppu kesken. Vähän kipuhakusta tää mun luolastojen tota noin niinku putsaaminen. Joten otamme taas suden avuksi. Niin, että on täytyy olla ensiksi vihamielinen mulle, että mä pystyn. Ei mennyt todellakaan hyvin. Noniin. Oli muuten hankala taistelu näillä taidoilla. Hoho. Ja ammattimies piti olla. No niin, katsotaan mitä soutoo nää täällä suojeli. Joo, aika suolasta. Sitten mennään taas hiipimellä. Tää hiljaa.
tulipallo. Tää on reilu, jos luurengotkin rupee taikomaan. Noniin, velho on matalana. Joo. Velho. No, uudenko velho. Eli mä onnistun äsken quicksavettamaan sen just. Okei. Tää olikin vähän tiukempi matsi tosiaan. Onkohan tää nyt se syynä? Vai? Se on kuitenkin jotain vieläkin pahempaa. Oh, iso arkku. Iso arkku. Massiivinen. Tuolla oli yksi adepti. Ja kun tässä pelissä niin kun pystyy niin kun nostamaan noita taitoja ainoastaan niitä kirjoja lukemalla, mikä tarvitsee rahaa, mitä mulla ei ole. No, nää otetaan vastaan kyllä. Tää on ihan kohtuullisen arvokas. Missä mä pistin sen speltoon? Toimisikohan toi eväkuolleisiin? Okei. Tää näyttää olevan kummessa. Oliks nää nyt niitä mana sieniä sitten? Tää kuesti tässä vai?
päivää. Kaikkeen sitä menee, tulee pistettyä itsensä likoon. Okei. Hullu rotta. No, kyllä aika hullulta vaikuttaa. Pääset tuolta jotenkin pois. Massiivinen loppuvastus, yksi rotta. Sehän teki ihan hirveesti vahinkoa muuhun. Saanko mä ihan pikkasen tulee osumapisteitä takaisin, mut niille tulee siltikin varmaan. Nää on joskus niin vaikeita olevinaan. Ja tänkö takia nyt on kärsitty? Ilmeisesti. Okei, tää johtaa johonkin. Nää on nää Enderaalin luolastot yllättävän mielenkiintoisia. Okei. Okay. Frost 2. Ei muuten oo huono. Ai mä tarkoitan sitä niin, että... Frostrune. Eli nyt mä voin miinottaa paikkoja. Frog sponge. Koristeita. Ihan niinku täällä olisi joku villimaakin ollut ja vähän pistänyt. Haisemaan niin sanotusti. Mielestäni niillä villimaakeilla on vähän niinku semmoinen tapa, että ne herättelee epäkuolleita siellä täällä.
Water fungus. Okei, eli tää on jotain. Sientä, joka niinku herättää eloon. Tai siis maaginen. Okei, mitä mut ei pitää tulla? Aha. Se on tässä näin ja äsken pukas. Noni. Even if you kill the mother shroom, the spores will stay in Hafner's soil for the next 10 years at least. Hopefully longer. Aye, well spotted. So go ahead, take me in, beat me up, whatever. Hope you feel good about it. Aye, and I would do it again. Let this fucking son of a Vatir starve. And his children too. That's the good thing about the Golden Sickle, you know. As path-abiding and pious as they pretend to be, in the end, they only care about the coin. Oh no, I won't do that. You know why? Because I'm tired of this fucking world and its fucking people. And because I'm a coward. I didn't think I was, but I am. Uh-huh. Ja se mieluummin tappoi itsensä kuin... Mieluummin tappoi itsensä kuin jäi vangiksi. Tässä pelissä ihmiset kiroilee todella paljon. Okei. Okay. Mistäköhän muuttuisin nyt avaimeksi? Pahus sillä tyypillä oli avain varmasti. Pysty hyppäämään perään. Kävelemään perään. Peli, kerro mitä haluat minun tekemään. Oiskohan ton... Työhuoneessa saattoi olla avain. Se on kohtuullisen näköisellä, mutta... Tää ei oo ainakaan syönyt sitä. Vaan päästä tätä pois, siinä ei ole mitään sen kummallisempaa.
tossa on tikkaa talas, mutta toi näyttää tosi synkältä. Nyt osaan sitä. Joo. Semmonen tehtävä. And that's it. Hmm? You're killing the contract. I wish it were different, but we don't have a choice. With the way your fields are, you won't be able to deliver anytime soon. I'm sorry. Oh, Mania. Why? We were friends. What? What am I supposed to tell my family now? Oh, by the Seven, you can't do this to me. All right then. The Sickle will find a job for you in the city. It won't make you rich, but it'll be enough to feed your children. Report to Rogosh in the trading post tomorrow. He'll tell you all you need to know. Here's your pay. Come back to the trading post if you're ready for more work. Se oli kyllä melkoinen kilta tehtävä. Well, comes a point and you just have to live with it. Hmm? What? Hmm? What do you want? On my mind. Yes, I guess you could say that. It's also the reason for this notice here. Well, how should I put it? A mercenary, I suppose. Somebody who gets around a lot. Before we take this conversation any further, I hardly have any money left, so if you decide to help me, know that no riches await you. Fine. My daughter, Bea, she's sick. Ootko parantajaa harkinnut? Fever, nausea, pain in all her limbs. Well, that's the thing. Old Marlin, the apothecary who took care of us farm folk, got mauled by a bear last year. Aha, lääkäri tarvii lääkäriä. Okay, nyt kuollut. Imagine how bad it was. I tried everything, but nothing helped. Bea only got worse and worse. And who would have cared for Bea in the meantime? No, I couldn't leave her alone like that. Not for that long. Still sick. But, you see, 2 weeks ago I met a traveler in the Red Ox, an apothecary. He didn't wear the yellow robes, but he undoubtedly knew his craft. I told him about Bea, and he offered to examine her, mutta for free. Nää yleensä diilit yes, päättyy huonosti. Bea has belly worms. Yes, a rare illness from Kira. She must have gotten it from one of the coalmen in the city, where she sells our harvest every week. The apothecary said that Endralean remedies wouldn't help, but that he knew a recipe because he had studied in Kira himself. Well, that's the thing. The ingredients are unusual, and I don't have the slightest idea where to get them. Here, take a look. What?
rotan lihaa. Sä nyt